Tervehdys. Olen Jouni Räisänen. Toimin Helsingin yliopiston fysiikan laitoksella meteorologian yliopiston lehtorina. Tällä videolla kerron lyhyesti, mitä tarkoitetaan kasvihuoneilmiölle. Kasvihuoneilmiönä tunnettu ilmiö on vaikuttanut maapallon ilmastoon enemmän tai vähemmän voimakkaana jo miljardien vuosien ajan. Parhaiten tätä ilmiötä voidaan ymmärtää, kun tarkastellaan maapallon pinnan ja ilmakehän muodostaman järjestelmän energiataloutta. Maapallo saa energiaa käytännössä katsoen ainoastaan auringon säteilystä. Osa auringon säteilystä tosin heijastuu maapallolta takaisin avaruuteen, mutta valtaosa imeytyy eli absorboituu maapallolle. Toisaalta maapallo itse säteilee pidempiaaltoista lämpösäteilyä avaruuteen. Ennen pitkää ilmasto hakeutuu tasapainotilaan, jossa maapallolle absorboituneen auringon säteilyn määrä ja avaruuteen karkaavan lämpösäteilyn määrä ovat keskenään yhtä suuria. Auringon säteily ja lämpösäteily ovat molemmat perusolemukseltaan samanlaista sähkömagneettista säteilyä. Niiden aallonpituudet ovat kuitenkin aivan erilaisia, koska auringon pinta on paljon maapallon pintaa ja ilmakehää lämpimämpi. Auringon säteilyn energiamaksimi on näkyvän valon alueella. Sen sijaan maapallon säteilemä lämpösäteily on kokonaan paljon pidempiaaltoista ja silmälle näkymätöntä infrapunasäteilyä. Yksi tärkeä seuraus tästä aallonpituuksien erosta on se, että ilmakehä kohtelee auringon säteilyä ja lämpösäteilyä eri tavoin. Useimmat auringon säteilyn aallonpituudet läpäisevät ilmakehän ainakin selkeässä tilanteessa varsin hyvin. Sen sijaan lämpösäteily läpäisee ilmakehän huomattavasti huonommin. Maapalloa avaruudessa kiertävien tekokuiden tekemien säteilymittausten avulla me voimme laittaa tähän äskeiseen kaavioon lukuarvoja. Mittaukset kertovat, että ilmakehän ulkorajalle auringon säteilyä tulee keskimäärin, eli nyt on mukana myös maapallon yöpuoli, noin 340 wattia neliömetriä kohti. Tästä säteilystä noin 30%, eli 100 wattia neliömetriä kohti, heijastuu avaruuteen, mutta kuitenkin valtaosa, eli 240 wattia per neliömetri, imeytyy maapallolle. Näin ollen tasapainon vallitessa avaruuteen täytyy karata maapallolta lämpösäteilynä samaiset 240 wattia neliömetriä kohti. Tästä lukuarvosta 240 wattia neliömetriä kohti me saamme jo kiinnekohdan maapallon ilmastoon käyttämällä hyväksi mustan kappaleen säteilylakia. Tällaisen termodynaamisen, niin kutsutun mustan kappaleen, lähettämän lämpösäteilyn voimakkuus pinta-alayksikköä kohti saadaan kaavasta sigma kertaa T4, missä sigma on Stefanin Boltzmannin vakio ja T on kappaleen lämpötila Kelvin asteina, joka siis saadaan lisäämällä tähän Celsius-asteikon lukemaan 273 astetta. Maapallon pintaa voidaan varsin hyvällä tarkkuudella käsitellä tällaisena mustana kappaleena. Tehdään nyt ajatuskoe. Kuvitellaan, että ilmakehää ei olisi, jolloin tietenkin tämä maapallon pinnan säteilemä lämpösäteily pääsisi suoraan avaruuteen. Toisaalta tiedetään, että tasapainotilanteessa lämpösäteilyä pitää päästä avaruuteen yhtä paljon kuin maapallolle absorboituu auringon säteilyä, eli 240 wattia neliömetriä kohti. Näistä tiedoista voidaan mustan kappaleen säteilylakia hyväksi käyttäen ratkaista maapallon keskimääräinen pintalämpötila. Tulokseksi saadaan 255 kelviniä, eli miinus 18 celsiusastetta.
Todellisuudessa maapallon ilmasto on tietenkin huomattavasti lämpimämpi. Havaintojen mukaan keskilämpötila on noin plus 14 astetta. Tämä runsaan 30 asteen ero johtuu ilmakehän aiheuttamasta kasvihuoneilmiöstä. Kasvihuoneilmiö tarkoittaa sitä, että lämpösäteilyä karkaa avaruuteen vähemmän kuin sitä maapallon pinnalta lähtee. Tämän ilmiön ansiosta maapallon pinta pysyy selvästi lämpimämpänä kuin maapallolle imeytyvän auringon säteilyn määrä oikeastaan yksinään edellyttäisi. Tarkastellaan nyt seuraavaksi maapallon kasvihuoneilmiötä hieman kvantitatiivisemmin. Merkitään tätä maapallon pinnalta lähtevää lämpösäteilyn määrää 100%. Säteilylaskelmien mukaan tästä pinnalta lähteneestä lämpösäteilystä ainoastaan noin 1/10 pääsee suoraan avaruuteen. Loput 90% absorboituu ilmakehään. Toisaalta ilmakehä itse säteilee lämpösäteilyä sekä alaspäin maapallon pintaa kohti että ylöspäin avaruuteen. Koska kuitenkin ilmakehässä lämpötilat ovat tyypillisesti selvästi alempia kuin maapallon pinnalla, niin tämä ilmakehän ylöspäin säteilemä lämpösäteilyn määrä on suhteellisen pieni, eli vain noin puolet pinnalta lähteneestä lämpösäteilystä. Näin ollen kaiken kaikkiaan avaruuteen karkaava lämpösäteilyn määrä vastaa vain 60% pinnan emittoimasta lämpösäteilystä. Yksinkertainen matemaattinen malli, jolla asia voidaan perustella, on niin kutsuttu harmaan ilmakehän malli. Mallissa maapallon pintaa käsitellään mustana kappaleena, jonka lämpötila on TS. Ilmakehä puolestaan on harmaa kappale, jonka lämpötilat on TA. Mustana kappaleena pinta emittoi lämpösäteilyä ylöspäin vuon sigma kertaa TS4. Ilmakehä puolestaan emittoi vuon epsilon kertaa sigma kertaa TA4. Tässä epsilon on nollan ja ykkösen välillä oleva kerroin, jota kutsutaan ilmakehän emissiokyvyksi. Toisaalta Kirchhoffin lain mukaisesti harmaalle kappaleelle emissiokyky ja absorptiokyky ovat keskenään yhtä suuria. Tämän perusteella voimme siis päätellä, että ilmakehä myöskin absorboi tästä maapallon pinnan lähettämästä lämpösäteilystä osuuden epsilon kertaa sigma kertaa TS4. Ilmakehän läpi pinnan lähettämästä lämpösäteilystä pääsee suoraan vain osuus 1 miinus epsilon kertaa sigma kertaa TS4. Näiden tietojen avulla voimme nyt helposti laskea, kuinka paljon lämpösäteilyä kaiken kaikkiaan pääsee avaruuteen. Toisaalta avaruuteen pääsee siis ilmakehän läpäissyt osa pinnan lähettämästä lämpösäteilystä. Toisaalta avaruuteen päätyy tätä ilmakehän itse emittoimaa lämpösäteilyä. Laskemalla nämä kaksi yhteen ja järjestelemällä tulosta saamme lausekkeen, jossa ensimmäinen termi vastaa suoraan tätä pinnan lähettämää lämpösäteilyä ja toinen termi kuvaa ilmakehän kasvihuoneen vaikutusta, eli siis sitä, kuinka paljon ilmakehä vähentää tätä avaruuteen karkaavan lämpösäteilyn määrää. Tästä ilmakehän kasvihuoneen vaikutusta kuvaavasta lausekkeesta me voimme päätellä, että ilmakehä vähentää avaruuteen karkaavaa lämpösäteilyn määrää, jos kaksi ehtoa on voimassa. Ensinnäkin ilmakehän täytyy tietysti pystyä absorboimaan lämpösäteilyä, mutta sen lisäksi ilmakehän täytyy myöskin olla maapallon pintaa kylmempi. Edelleenkin voimme päätellä, että tämä kasvihuoneen vaikutus on sitä voimakkaampi, mitä suurempi ilmakehän absorptiokyky on ja mitä suurempi on ilmakehän ja maapallon pinnan välinen lämpötilaero. Nämä molemmat tekijät riippuvat muun muassa ilmakehän kasvihuonekaasujen määristä. Jos esimerkiksi kasvihuonekaasut ilmakehässä lisääntyvät,
niin silloin ilmakehän absorptiokyky kasvaa, mutta samalla entistä suurempi osa ilmakehän avaruuteen emittoimasta lämpösäteilystä on peräisin korkealta maanpinnan yläpuolelta paljon maapallon pintaa kylmemmistä ilmakerroksista. No, mistä kasvihuoneilmiö johtuu? Ilmasta yhteensä 99% on tavallista kaksiatomista typpeä ja kaksiatomista happea. Kumpikaan näistä kaasuista ei kuitenkaan pysty imemään itsensä energiaa lämpösäteilyn aallonpituuksilla. Ilmakehän tärkein kasvihuonekaasu on vesihöyry. Vesihöyryn määrä ilmakehässä on hyvin vaihteleva, mutta kuitenkin varsin pieni, keskimäärin tilavuusosuutena noin 0,4%. Silti vesihöyry aiheuttaa ilmakehän kasvihuoneilmiöstä noin 60%. Toiseksi tärkein kasvihuonekaasu on hiilidioksidi. Hiilidioksidin määrä on vielä kertaluokan vesihöyrynkin määrää pienempi, mutta siltikin sen osuus kasvihuoneilmiöstä on noin neljäsosa. Näiden kaasujen lisäksi myös kolme muuta kaasua, eli metaani, ilokaasu ja otsoni, vaikuttavat myös merkittävästi luonnolliseen kasvihuoneilmiön, siitäkin huolimatta, että niiden pitoisuudet ilmakehässä ovat vielä huomattavasti hiilidioksidin pitoisuutta pienempiä. Tämän taulukon laskelmassa on otettu huomioon vain ilmakehän kaasut. Todellisuudessa myös pilvien pienet vesipisarat ja jääkiteet imevät itseensä lämpösäteilyä ja voimistavat tällä tavoin kasvihuoneilmiötä. Toisaalta pilvet kuitenkin myös heijastavat hyvin voimakkaasti auringonsäteilyä avaruuteen. Ja jos tarkastellaan kaikkia pilviä kokonaisuutena, niin tämä jälkimmäinen tekijä on voimakkaampi, eli keskimäärin ottaen pilvet siis jäähdyttävät maapallon ilmastoa. Jotta kasvihuoneilmiö pystyisi pitämään maapallon pinnan lämpimänä, ilmakehän pitää olla maapallon pintaa kylmempi. Mistä tämä ero johtuu? Ensimmäinen syy on se, että vaikka meillä siis lämpösäteily läpäisee ilmakehän varsin huonosti, niin auringon säteily läpäisee ilmakehän huomattavasti paremmin ja sen takia se sitten lämmittää maapallon pintaa paljon enemmän kuin ilmakehää. Toisaalta, jos tarkastellaan tämän emittoituvan ja absorboituvan lämpösäteilyn yhteisvaikutusta, niin nettomääräisesti lämpösäteily jäähdyttää ilmakehää voimakkaammin kuin maapallon pintaa. Perussyyt tälle on se, että ilmakehä säteilee voimakkaasti lämpösäteilyä sekä alaspäin maapallon pintaa kohti että ylöspäin avaruuteen. Kolmas tekijä, mikä pitää ottaa huomioon, on ilman sekoittuminen. Maapallon pinnalta ylöspäin nouseva ilma laajenee noustessaan, joutuu siksi tekemään työtä painevoimia vastaan ja näin ollen sen lämpötila laskee. Vastaavasti ilmakehästä pintaa kohti laskeutuva ilma tiivistyy ja sen takia lämpenee laskeutuessaan. Tämä tässä esittelemäni harmaan ilmakehän malli on tietenkin yksinkertaistus ilmakehän todellisesta kasvihuoneilmiöstä. Todellisuudessa pinta ja ilmakehä eivät ole tasalämpöisiä, vaan lämpötila vaihtelee sekä ajan että paikan että myöskin korkeuden funktiona. Todellisuudessa lämpösäteilyn eri aallonpituudet läpäisevät ilmakehän eri tavoin. Jotkin hyvin huonosti, jotkin jonkin verran paremmin. Ja jos aivan tarkkoja ollaan, niin myöskään maapallon pinta ei ole aivan täsmällinen musta kappale, vaikkakin kyllä varsin lähellä sitä. Näistä asioista huolimatta harmaan ilmakehän malli kuitenkin kuvaa kasvihuoneilmiön perusolemusta varsin hyvin. Tehdään lopuksi vielä lyhyt yhteenveto. Kasvihuoneilmiön takia lämpösäteilyä karkaa avaruuteen selvästi vähemmän kuin sitä maapallon pinnalta lähtee.
Tärkeimmät lämpösäteilyä absorboivat kasvihuonekaasut ovat vesihöyry ja hiilidioksidi. Nykyisellään kasvihuoneilmiö pitää maapallon pinnan yli 30 astetta lämpimämpänä kuin se ilman tämän ilmiön vaikutusta olisi. Tätä samaa suuruusluokkaa ero on ollut jo miljoonien vuosien ajan. Juuri tällä hetkellä kuitenkin ihmiskunnan synnyttämien päästöjen seurauksena hiilidioksidin ja monien muidenkin kasvihuonekaasujen pitoisuudet ilmakehässä ovat voimakkaasti kasvamassa. Tämän takia kasvihuoneilmiö voimistuu ja ilmasto maapallon pinnalla lämpenee.